No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossun 07 ja nyt mun pitää tehdä tämmönen ilmoitusvideo, että mä en voi pitää katsoja pelejä tänään, tai en mä tiedä milloin mä voin pitää katsoja pelejä. Mutta joo, että mä en pysty tänään pistää katsoja pelejä, tai en mä tiedä pysty, niinku, en mä varmaan mulla ei ole mitään videoita on tai mitään tällaista, paitsi että mä menen editoimaan GTA-videoita tänään varmaan, että semmonen saattaa tulla joskus. Että joo, mutta mä en pysty striimaamaan tänään, että sori. Ja sori oikeasti niitä jotka haluaisivat katsoa pelejä. Mä sitten kun mä pystyn, mä teen katsoja pelejä. Ja mä tässäkin nyt käyn läpi, että miksi mä en voi pitää katsoja pelejä tälleen näin. Okei, okay, eli ne, jotka niinku huomasivat, että mä julkaisin tänään aamulla semmoisen videon, mikä kesti neljä sekuntia, ja se video oli vaan, että missä näkyy vaan mustaa, niinku, kun mä kuvasin vaan mun puhelimen kuoreen päällä, niin että siinä oli niinku kamerat. se oli pelkkää mustaa se video, ja se kesti neljä sekuntia, ja se niinku siinä on luki, että tänään katsoja pelejä, jos sulla oli deski, eikä mä kerroin deskin, tota, että mitä niinku... Tota, mitä mä nyt kirjoitin, mä kirjoitin siitä, että monet mä pidän katsoja pelejä kaikki ohjeet, että miten pääsee mukaan ja tälleen näin, ne, jotka näki sen videon, niin tietää Tälle ei näin. Että mä tein semmosen videon, mutta mä nyt huomasin semmosen, että se video on saanut varoituksen. Ja sitten se, siinä lukee, että syy. Rikkomus koskien YouTuben roskapostia ja harhaanjohtamista koskevaa käytäntöä. Ja niinku, se sanoi, että tämä on joku harhaanjohtavaa tai jotain, jotain tällaista. Että mä en tiedä mitä, mitä niinku harhaanjohtavaa siinä on, että kaikki mun muut videot on varmaan harhaanjohtavaa, jotka on varmaan mun hienot clickbait Fortnite-videot tai jotain tällaista. että niinku, ne on varmaan niitä harhaanjohtavimpia kuin se video, että siinä on vaan niinku mustaa näyttöä, että mä siinä deskissä vaan lukee jotain. että se on niinku, niinku ehkä turhin video, mitä mä teen, mutta mä päätin tähän semmoisen nopean ilmoituksen, että mä pidän katsojapelejä. pelejä. Okei, okay, mä tsekkasin niinku nää YouTuben yhteisösäännöt kohdassa ja siis se syy mikä mulla oli, oli se, että roska sisältö on sisällönkuvaustiedot ja huijaukset. Ja siis elikkä, niinku clickbait, jos ne mietitään, niin se on clickbait, niinku clickbaitista tuli, niinku siitä voi saada varoituksia. Mä oon kuullut, että jotkut kunnolla on semmosia tyyppejä, jotka clickbaittaa jokaisella videolla ja tälleen, ja ne on voinut, tyypit saada, niitä kanavat on poistettu sen että kun ne clickbait clickbaittaa niin paljon, että sekin voi olla syy. Mutta niinku edelleen, mun, ehkä niinku... Tuo video, minkä mä tein, niin se video ei mitenkään niinku ollut mun tai mitään. Ja niinku miettii edelleen niitä mun muita videoita, varmaan niinku uusimmat Fortnite-videot, No on varmaan vähän sellaisia klikpeettiä, mutta ei mut, niinku enemmän klikpeettejä kuin tuo video, mikä nyt poistettiin. Ja sitten sen lukee, että kukaan ei pidä roskasisällöstä. Älä kirjoita harhaanjohtavia kuvauksia, tägejä, otsikoita tai pikkukuvia näyttökertoja lisäämiseksi. Yksi, siinä videolla mä en lisännyt mitään näyttö näyttökuvaa, se oli vaan musta ruutu, koska se video oli pelkkää musta ruutu, niin se valitsi vaan sen musta ruudun siihen. Ja sitten mä en laittanut mitään tägejä, koska mä en jaksanut, mä vaan niin kuvasin sen videon nopea laitoin YouTubeen ja jaksanut mitään, tägejä pistää. Sitten mitä muuta, se otsikko, siinä lukee, että katsoo pelejä niin kuin tälleen, että onko se, onko se joku klikpetti teidän mielestä tai jotain. Ja sitten kuvauksi, kuvauksessa luki vaan tietyt ohjeet, miten päästä katsoja että mun mielestä niin kuin ei mitenkään, mitenkään rikkonut mitään noita sääntöjä. Okei, okay, ja kun mä sain tämän varoituksen, niin se antaa semmoisen linkin niinku tälle varoitusjuttuun. Kaikkeen missä on YouTube-sääntöjä ja kaikkea ne kertoo näitä tietoja varoituksista ja kaikista niin YouTube-säännöistä ja näistä. Niin sitten mä tuli tämmönen teksti vasta, että ymmärrämme, että käyttäjät voivat tehdä virheitä ja etteivät he pyri rikkomaan käytäntöjä me tahallaan. Tästä syystä varoitukset eivät ole ikuisia. No se on hyvä juttu. Ja sitten siinä lukee, että jokainen varoitus vanhenee kolmen kuukauden kuluttua sen antamisesta. Eli mä sain tämän varoituksen 23. päivä 3. ja täällä on merkittynä, että se vanhenee 21. kuuetta. Eikä mä joudu, jos tämä varoitus pysyy mulla voimassa, mä joudun venaamaan niin, ku, tota, y, niin kesälomaa alkuun ja se vie eteenpäin, että mä, toi varoitus lähtee. Ja mikä on sille ihan periseestä koska, että mä menin tsekkaamaan niitä kaikkea, kun ne antoi noita tuon niin mä menin tsekkaamaan. Niin sitten se ilmoittaa mulle, että jos tilillä on yksi varoitus, striimaus voidaan estää. Ja jotka tietää, niin mun kanava on aika striimauskanava silleen, että mä striimaan melkein joka päivä ja mä tykkään striimaamisesta. Että mä pystyn videoita vielä tehdä, että se on ihan jees, että mä pystyn tehdä tämän videon teille. Mutta mä en pysty striimaamaan niin kuin vasta 21.6. jos tämä varoitus ei lähe. Ja niinku, jo, sitten vielä, että jos maagisesti YouTube siis vielä uudestaan mun nilkkaa, niin sit se os, niinku, että jos sä saa toisen varoituksen, niin se lukee, että jos tilille se annetaan kolmeen kuukauden sisällä kaksi varoitusta yhteisön rikkomisesta, et voi julkaista uutta sisältöä YouTubessa kahteen viikkoon. Eikä jos mä ottais jotenkin semmonen maaginen toinen varoitus, niin mä en voi kahteen viikkoon julkaista mitään, niinku tänne mun YouTube-kanavalle. Ja tälleen näin. Ja sitten jos tulisi kolmas varoitus, se olisi ihan kaameeta, niin että jos tilille annetaan kolme kuukauden sisällä kolme varoitusta yhteisösääntöjen rikkomisesta, tilisi lopetetaan, eikä mun kanava poistetaan ja tälleen näin, että se olisi niinku, noin, heippa. Että se olisi aika vitsin perseestä. Mutta joo, että onneksi mulla on nyt vaan yksi varoitus, ja niinku mä, se on tommonen vaihtoehto, joten valitus tästä. Ja tälleen se oli silleen, että sä varma, että sä tähän valioita, että kaikki säännöt. Ja mä oon aika varma, että jotka näki se mun video, minkä mä julkaisin, niin oliko siinä mun mielestä jotain niinku tai jotain tämmöistä clickbaitiin liittyvää asiaa. Että se oli vaan musta näyttö, missä luki niin sitten deskissä kaikki tiedot. Ja tälleen näin. Että mä en tiedä, että se voi niinku tähän juttuun, että miksi Niinku, se tekee näitä, niinku, että, YouTube voi vaan nähdä randomilla niin ja sitten valita sen videon, joka on silleen, että joo, tää ei sovi. Että toi, niinku, kun YouTube, niin siinä on semmoinen systeemi, että YouTube voi vaan niinku, valita tuon video ja sitten niinku, sanoa, että joo, tää ei sovi, mutta sitten se voi kustakin siinä, kato. Niin, että se voi käydä noin, mutta mutta niin mun mielestä tässä voi myös käydä silleen, tai niin kuin kävi varmaan silleen, että mä en tiedä, että onko jotain tyyppejä semmosia, mutta mun mielestä niin kuin kävi semmonen juttu, että mä, olisiko ollut Jussu tai joku, jota, joka sen testasi, kertokaa, jos on oikeassa tai väärässä tai jotain, että se testasi silleen, että se pyysi, pyysi flageamaan sen yhden videon, niin että menkää kirjoittaa, että mun video vaikka ei... Ei sovi, vaikka siihen väkivaltaa tai jotain tällaista. Että jos, ta, mä, jos, tää, jos vaikka se video on ihan niinku normi video että se käy YouTube ja tällainen. Mutta jos tarpeeksi moni tyyppi niinku, ö, menee flaggeamaan sitä videoa ja ilmoittaa, että joo, tää, tota, mä en tykkää tästä videosta, että se totta niinku seksuaalista sisältöä, vaikka siinä ei olisi mitään, tai jotain tällaista, ihan sama, niinku kuin menet se, niin YouTube voi antaa sitä varoituksen, jos mahdollisimman moni sitä flaggää. Että mä yhtään tiedä, että onks joku tehnyt silleen, että jos joku on tehnyt silleen, niin mä mietin, että mikä, mikä niinku sen päässä viiraa, että pitää tehdä tämmönen asia. Mutta mä en ole yhtään varma, mikä tämä asia, että onko YouTube vaan kussu, vai onko joku vaan tehnyt silleen. Että jos joku oikeasti on vaan mun video, vaan niinku monta kertaa, niin mä mietin, että onko sulla mitään elämää, ja olisi ihan kiva, jos, sä jos joku on tehnyt sen, niin voisi sanoa mulle sen, koska se on vähän nössö, että jos et sä sano sitä, että mun mielestä sä voit sanoa sen, että mä, mä voin tässä keskustella, että mä haluaisin tietää, että miksi sä teet näin, koska yleensä mä haluan tietää syyt, että miksi asiat tapahtuu, tai tälleen näin. Että joo, mutta mä tein niinku semmoisen vali valituksen, että että voiko sitä ottaa pois, ja mä lähetin sen, ja katsotaanko on menee, YouTube vastaan siihen, ja että toivotaan, että YouTube sitten saa fiksattua sen. Ja siinä oli jotain neljä vaihtoehtoa, mitä käy, kun mä tein sen valituksen, ja kolme kautta neljä niistä oli silleen, että mä saan sen varoituksen pois, ja sitten tota, tai mun mielestä jotenkin silleen, että mä saan mun varoituksen pois, ja sitten niin kuin tälleen, mutta sitten yksi oli niistä, että mä en saan varoitusta pois, ja sitten jotkut olivat vaan silleen, että se on ikärajoitettu video, ja sitten yksi oli niistä, en mä tiedä, että mä todennäköisesti, että jos niin kuin, YouTube on vaan ihan paskea tälleen näin, niin sitten tota, Uh, että niinku, se ei vaan huomioi mun viestiä ja sitten se ei poista sitä viestiä, jos sit mä joudun venässä jonnekin saakelin kesäkuuhun, että mä voin niinku poistaa tai aloittaa striimaamisen YouTubessa taas. Että mä mietin, että jos tässä menee niinku, tosi kauan, tai vaikka, niinku, vaikka jos mä, en jaksa, jos mä haluan huomenna striimaa ja mä ollaan vielä sitä poistettu, niin mä teen sitten silleen, että mä huomenna vaikka striimaan Twitchiin, että jos mä striimaan Twitchiin, niin mä teen joku video ja mä pistän linkin mun Twitch-kanavalle ja vaikka striimataan sinne tai jotain. Että joo. Mutta ei mulla mitään muuta, että katsotaan miten tää paskamyrsky menee, että jos joku asiantuntija YouTubesta voisi niinku kertoa tästä jutusta ja tälleen näin, niin olisi tosi kiva, koska mä tiedän, että siellä jotka seuraa tekee tosi paljon ja kaikkea tällaista, mutta Katsotaan sitten, miten tämä tilanne menee. Et mä pistän varmaan joku update-video sitten, jos tämä tilanne saadaan hoidettua. Mutta nähdään sitten joskus, jos mä teen jotain videoita, tai sitten totta, sit jos mä streamaan Twitchiin, tai jotain tällaista. Okei, okay. heippoa!